Ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heitti. Utuista hyvä näkymä. Etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Josta alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkymä. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Tuulen kuulu väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-10 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Tää rannikkoasemilla tänään kello 11. Lahti, 16 astetta. Myyntä. Näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoida grunt 15, selkeää yli 20. Helsinki-Katajaluoto 18, Etelä-Kaakko 4, kutu yli 20. Vokasää 17, Kaakko 3, melkein selkeää.
Something up ahead. Do you see it? Samba po svenska! Hei, Bert! What a fin! Holidays, holy! Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.